Arvokamaa musikaalin tarina on uskomattoman tärkeä juuri nyt ja taatusti myös tulevaisuudessa. Mä kysyin noilta näyttelijöiltä, mitä he ajattelee tästä aiheesta. Ja ihan yhdestä suusta he vastasivat kaikki, että kiusaaminen on väärin. Ja monet sanoivat, että he haluavat olla tässä mukana kertomassa myös, miten tyhmää se kiusaaminen on. Tämä teos on keino sanottaa kiusaamisen tapoja ja vaikutuksia taiteen avulla. Nämä lapset ja nuoret on todella tärkeällä asialla ja toivon, että me saadaan salit täyteen yleisöä, joka osoittaa tukensa kiusaamisen vastaiselle toiminnalle. Tervetuloa siis 3.–4.5. kello 18 Kellokosken koululle Tuusulaan. Lippukauppaan on linkki meidän sivuilla arvokamaa.fi.